No niin, tässä olisi viikonlopun viimeinen makutestivideo tulossa, eli Olvi Siideri vaniljamanteli testivuorossa. Ja tämäkin on kyllä ihan uusi juoma, että en muista aiemmin maistaneeni tätä, niin eipä muuta kuin testataan vasta sitten tätä. Tässä kyllä vaniljan maku enemmän minun mielestä korostuu kuin tämä manteli. Tässä vielä sanotaan, että tässä on plus 50% enemmän mehua. Sekin kyllä hivenen tuntuu korostuvan tässä, että hivenen mehun makua on tässä. Mutta enimmäkseen minun mielestä vanilja korostuu enimmäkseen tässä Olvi Siiderissä. Enimmäkseen kuin tuo manteli, niin tämä on ihan ok juoma. 3/5 saa arvosanaksi ja tunnin päästä lähtö Mikkeliin eli 6:30 bussilla. Jees. Viikonloppu meni ihan mukavasti täällä ja sain videoitua ynnä muita, niin jees. 3/5 arvoinen juoma tämä vaniljamanteli, omenasi Olvi Siideri ja näihin kuvia tunnelmiin täältä Savonlinnasta päin.